No niin, morjesta vaan taas, ja tervetuloa taas Foodraft Crawl-sarjan pariin. Mä etän tutun tyyliin linkin viimeksi tuonne videon kuvaukseen tuonne alas, ja siis toi... Mä en halua spoilata, miten siellä meni, mutta siis mä nyt myin aika paljon kamaa tätä, esimerkiksi sopimuksiakin tuli myytyä, ja me otan nyt 62 tonnia, plus näitä pelaajia, totta kai mä myin myöskin niitä, ja poistetaan ne nyt tosta, ja pari vissinkään ei ole myynyt, muokataan nyt näitä vaikka tollaan, ja tää Bauman ei vaan, tää vaan ei suostu myymään, että se voidaan quickselata. Itse asiassa mä pistin riilistä, okei, no ei sillä ole mitään väliä. Mut siis kuitenkin Minecraftissa on vielä vähän tavaraa, mutta ei enää paljon, niin kuin näette. Onhan täällä nyt joidenkin tonnien edestä kuitenkin kamaa vielä. Ja sit sopimuksia vielä vähän, mutta niinku niitäkin nyt vihdoinkin myyn. Täällä on 15 kiiltävä sopimusta ja jotain chemistry stylea vielä, mutta siis aika paljon myyty. Muun muassa noin healingit, kaikki fitness-tätteet. Tällaista mä ehdän jo myydä, mutta eipä siinä, mennään uuteen draftiin. Mä en myöskään tänään tee twistillä, mä mietin eka, että mä tekisin, mutta jotenkin mulla on sitä fiilistä, että tänään mä haluan tehdä ilman twistiä. Tässä on nämä legendat, jos ei niinku, joku on nähnyt vielä niitä, noin on nyt tällä hetkellä tarjolla. Tällä draftissa joku toi, mä halusin Nestan, Baresin, Cannavaron, Del Pieros ihan ykkönen, että joku niistä olisi kyllä siisti. Toi Cannavaro ei ehkä niinkään, se on aika lyhyt, mutta siis Baresi, Nesta, Del Piero, joku niistä, totta kai kuka tahansa käy, siis kaikki on varmasti hyviä. Tästä lähtee ekana Formation, 433 False 9, 451, 352, 3421 ja 3412, ei ehkä ihan sitä, mitä mä haluaisin. False Ninella mä en ole mennyt vielä kertaakaan tänä vuonna, se ei ehkä ole ihan se mun juttu tavallaan, mutta nämä muutkin on vähän meh silleen, että 352 itse asiassa, se ei muuten olisi huono. Siitä on kyllä aika vaikea saada toimimaan niinku linkkeen kannalta. Mä voisin ottaa tämän haasteena tämän 352. Okei, koitetaan 352, tää voi nyt kusahtaa tähän meillä, tässä on tosi tätä on aika vaikea linkata. Mä haluan silti koittaa, mä haluan vähän itselleni haastatella, eli mennään 352. Ja sitten, kuka tulee kapteeniksi? Ibra, please, Messi, Bay, Ronaldo, Kandreva. Mä saan aina näitä hyviä pelaajia. Mutta en koskaan sitä tätä Ibraa. Siis tää on varmaan, en mä edes muista kuinka monessa draftaa mitä mä oon tehnyt. Siis yli 10 mä oon tehnyt, eikä ole kertaakaan tullut Ibraa valinnaksi, okei. Ronaldo, Messi, Bale, siinäpä vasta valintoja. Mä otin viimeksi Ronaldon, se oli hyvä, mutta ei ehkä niin hyvä. Mutta varmaan tällä kertaa Messi, niin jotenkin mulla on sellainen fiilis, että tänään olisi Messi-päivä. Että me joo, mennään Messillä tällä kertaa. Ja sitten strikeri, tähän Luis Suarez olisi kyllä niin voinut. Tai se Ibra, Costa, Sanchez. Valintoja. Okei, periaatteessa mä voisin ottaa Sanchezin. Jotenkin musta tuntuu, että mä menen silti. Bakanbukin on totta kai vaihtoehto, mutta ei, en mä oikein halua sitä. Niin Inform Kostalla ihan parista syystä. Eli mä haluan testata sitä, niin kun haluan testata, miten se toimii tänä vuonna. Mä en ole kertaakaan testannut vielä. Plus, se on espanjalainen, että se liikaminen Lalikan on aika sinänsä semi-helppoa. Ja täällä on hyvät statsit 89 fysiikalta, totta kai 85 shooting. Mennään Kostalla, tää voi olla väärä valinta, mutta mä haluan silti koittaa. Koittaa, että mitä tästä tulee, ja sitten vasen strikeri Ibra, nyt come on, tee se, Giroud, okei, Sanchez taas, Sanchez, äijä vaan, ei vaan haluat, että mä otan Sanchez, kyllä mä nyt näistä vaihdoista että niinku Sanchez on näistä paras ihan selkeästi, Giroudkin on tosi hyvä, se on tosi hyvä, koittakaa sitä oikeasti, ja niinku, tee niinku ihan peruskäyttäjillä, se on tosi hyvä, mä oon tietysti hatun muun muassa, mutta niinku näistä silti Sanchez totta kai. Et nyt meillä on Sanchez Costa kärjessä plus Messi, eli hyviä pelaajia ainakin tähän mennessä. Kämiksi joku David Silva olisi kyllä niin paljon, linkkaisi muun muassa Costaan. Okei, Nonre pelaaja. Täällä on tää Ramirez, joka olisi Premier Leaguea, ei ole myöskään La Ligaa. Kyllä se aika luonnollisesti tää Ramirez on, mutta siis eihän tää mikään hyvä pelaaja ole. Vasempaan laitaan, en tiedä ketä, onko Hazard LM vai LV, mä en ole ihan varma. No Raheem Sterling tulee, kyllähän se näistä, no Wijnaldum olisi kans, mutta se ei niinku, kyllä Sterling parempi on. Se on niin paljon nopeampi ja nopeus ratkaisee tänä vuonna, ei nyt ihan puhtaasti, mutta kyllä se aika iso juttu on. Wijnaldum on high medium, joo, otetaan Sterling vaan, niin sitten pohjalle joku Premier League pelaa mielellään. Samaris, Camacho, Veloso, Melo ja Gaze tai Guys tai mitä sanotaankaan. Tää Camacho on La Ligaa, mutta se on... en mä tiedä, ei mikään kauhean hyvä. Silti ehkä näistä loogisin, että nää nyt on aika sieltä siellä jotain niinku tyyli La Ligaa, valioliiga hybridiä, mutta se on vaan niin helppoa. Plus niinku EA niinku tarjoaa käytännössä niitä pelaajia vaan, että otetaan nyt Camacho tästä ja sitten tänne, että oikee CDM, tähän joku oikeasti hyvä, joku parempi kuin Nonre. Victor Wanyama ei ole kyllä ollenkaan huono pelaaja. Et joo, mennään sillä. Sillä on tosi hyvä fysiikal. 89, sillähän oli toi. Sillä taisi olla joku 93 tai 92 strength. Vai olisiko siellä 90 strength ja 92 aggressio. Jotain kuitenkin ihan sairasta. Hunter ehkä ei ole sille paras, että shooting ja pace, en tiedä. No pace on ihan hyvä, mutta toi shooting, en tiedä tarviiko sitä lisätä. Camacho on kyllä vähän meh plus Ramirez, mutta kyllä tästä varmaan jotain tulee. Otetaan sitten oikea toppari. Tähän joku Ramos. Ramos olisi kyllä niin bueno. Mathieu, Bender, Laporte, Schär ja Bailly. Tää Bailly olisi valioliikaa ja Mathieu sitten taas laliikaa. Mathieu antaa Messille full chemia, se on siinä aika looginen.
Plus se on ranskalainen, se linkkaaminen niin kuin tyyli johonkin Koselniin tai Mangalaan, no Mangala nyt on muutenkin laliika, mutta kuitenkin niin kuin kaiken näköisiin pelaajia, vaikka Chumaan on aika helppoa. Tuolla Mattiolla high medium, mistä mä en tykkää, mutta se on 6'2", eli pitkä, hyvä pace, hyvä defending, hyvä physical. Että kyllä mä niin kuin näistä Mattiöhön päädyn. Ja sitten tähän keskitoppariksi, tähän vaikka joku, en mä tiedä, joku hyvä, joku Premier Leagueasta. Van Dijk, Matip, Martinez, Benatia ja Schär. Martinez olisi laliikaa linkkaisi tuohon Camachoon, mutta se ei toisi silti sille full kemiä. Se olisi ehkä silti fiksuin. Ja Matip taas, se ei niin kuin, se ei mitenkään älyttömästi linkkaa kenenkään, että joo, Van Dijk ei auta juurikaan. Matipi tai Van Dijkin on vasemmaksi toppari, mutta silti ehkä Martinez on niin kuin näistä parempi. Tai en tiedä parempi, mutta ainakin linkkien kanta parempi. Että kyllä mä nyt näistä Martinezilla meen. Ja sitten vasen toppari. Tähän joku premierikaus aika must. Niin kuin Mustafi tulee ja Williams tulee ja Cahillkin tulee. Cahill saa tuohon Sterlingin linkin, eiköhän se ole aika hyvä siinä. Ja Mustafi ei saisi mitään erikoista ja tää Williams ei myöskään. Williams on ehkä näistä sinänsä jopa parasta atseiltaan ehkä. Mut kyllä tää, niinku tää Cahill, kyllä se kaikkein fiksuin veto näistä on mun mielestä, että mennään sillä. Ja nyt joku oikeesti beast maalivahti, come on EA, make it happen, tehdä, please, ei non-re. Ja vieläpä ei niinku kaikki maailman turhimpia, tää linkkaa Mattiöhön. Täällä ei ole mitään englantilaista tai espanjalaista, joten pakko se on kai täällä Le Comte'lla mennä. Mutta ei kyllä voi, tätä ei mä en halua pitää pysyvästi maalissa. Tää on 6'1 ja huonot statsit. Ei. Nyt tähän mennessä tää näyttää vähän silleen sekavalta, sekamelskalta. Että tyyliin tää Ramirez on pakko korvata jollain. Onea mä en tiedä, mutta tähän joku joka linkkaisi. Mielellään jotain uutta topparekin ehkä. Kärjet on hyvät, Messi on hyvä, Raheem Sterling on hyvä. Maalivahti on täysin surkee. Että kyllä tässä vielä tosi paljon parannettavaa on. Nyt tää vaihtomaali, että sehän olisi aika kriittisellä joku hyvä, että joku De Gea, Courtois, jotain oikeesti vaan hyvä. Hugo Lloris menisi myöskin aika hyvin tähän. Come on, Hart, Lopez, Perin, Eniema, Casillas. Ei oikein. Joo, Joe Hart sais 7, Kemin linkkaisi tohon Cahillille, antaisi sille itseasiassa full chemistrinkin. Eiköhän se Hart näistä ole fiksu, että Casillas linkkaisi myöskin tohon Inigo Martinezin. Mutta se ei tosi silti fulkeen, että kyllä mä menen tästä Joe Hartilla ja pistän sen tonne avaukseen. Ei ole muuten mitään tietoa, millä Joe Hart on itse niinku pelissä. En ole testannut. 6'5 on kyllä. On pitkä maalitti. Plus niinku statsitkaan ei ole huono. Niinku huonosta 7-5 kicking, miinus toi speed. Et niinku, ei näytä olekaan pahalta maalitilta. Vaihtotoppari tai vaihtopuolesta ylipäätänsä. Koselny, yes. Umtiti, Corin, Baines ja Aurier. Nyt on valintoja. Mites tää Koselny? Se tois Mattiölle full. Eikö jo, sillä on jo full chemistry. Itse asiassa jos Koselny ei toisi mitään kemistriä, se menisi kaikille samalla kemialla kuin Inigo Martinez tohon. Itse asiassa toi Camachon kemissä saattaisi jopa ehkä laskea, mä en ole ihan varma siitä. Umtiti sit taas, se olisi niin kuin, se ei olisi itse silti full chemistryllä. Tää on nyt aika paha, että ketä mä otan, että Koselnykin niin kuin, mä en voisi heittää sitä avaukseen kuitenkaan. Eikä myöskään, Umtiti on kyllä niin huono, että sitä mä en kyllä halua missään nimessä. Kodin taas, se ei niinku kemistrin kanta menis, mut sen sais niinku heitettyä vaan samalla kemialla kuin nämä kaikki muutkin kai. Mä otan tästä Koselny, mä en varmaan onko tää fiksu vaihtoehto, katsotaan, että nytten niinku Camachon kemi on 7, tippuuko se nytten tohon johonkin alempaan, eli Camacho, sillä pysyy 7, okei. Eli tää on nyt parempi näin, että tässä on Koselny, eli joo, pidetään näin päin nää. Että kemi pysyi samana ja Koselny tuli tilalle, niin onhan se parempi kuin Inigo Martinez. Että ehkä ihan fiksu veto kuitenkin. Sitten toinen vaihtopuolustaja, en tiedä kuka, ei niin kuin tarvetta, Fonte, Enkulu, Mangala, De Pusi ja Bruma. Okei, Mangala avaa uusia ovia ehkäpä. Meillä on tuo ranskalainen maalivahtikin, okei. Mangala avaa uusia ovia. Mä en tiedä niin kuin, miten mä saisin tästä varsinaisesti järkevämpää, mutta mä nyt otan ainakin, vai olisikohan De Pusi? Ei kun toi Wanyama pilaa vähän, että se ei niinku linkkaa kenenkään mitenkään vihreällä, se on vähän harmittava. Et otaks mä Mangalan vai De Pushin? Kyllä mä Mangalan otan, ja sit katsotaan, että mitä mä saan niinku. Laitetaan tää Le Comte maalin eka. Nyt on 91 chemistry. Sitten, jos mä vaihdan näin, ja sit laitan Mangalan tähän, mitä tapahtuu? Kemi nousee 6, ja näitten swappaminen laskee. Ja näitten swappinen laskee. Et se on kaikki näin paras, ainakaan mä en keksi mitään parempaa kemiä. Et nyt on 97 kemi, Mangala, Koselny ja Mattiö ei kuulosta pahalta puolustuslinjalta. Ainoa vaan, että tää maalivahti, että mä otan heti pelialussa tän Joe Hartin kentälle. Se voisi olla kaikkein järkevintä. Nyt tää kuitenkin parani huomattavasti. Sitten tänne Modric, Coutinho, James, Rooney ja Thiago Motta.
Kemin kannalta näistä ei kukaan kaiketi auta silti. Vähän harmittavaa. Niin kuin hyviä pelaajia, joo. Tää täytyy nyt funtsia ihan niin kuin oikein kunnolla, että ketä mä näistä otan. Periaatteessa ainoa, kun niin tavallaan avauksen samalla kuin Ramirez on toi ruuni. Sitten taas Hames tai Modric voisi olla hyviä supersabeja, mutta niihin menisi se yksi vaihto käytettävänä. Modric voisi kyllä heittää pohjalle jo nytkin, käytännössä samalla kielellä kuin Camacho. Se laskisi ehkä yhdellä, mutta se ei ole paha, se ei ole ollenkaan paha. Että haluanko mä niinku ruuniita, haluanko mä niinku Hamesia, haluanko Modricia. Mä en oikeasti tiedä, Coutinhokin on vaihtoehto, mutta en mä kyllä sitä näistä ota. Että se on joku näistä kolmesta. Tiukka. Tosi vaikea valinta, niinku nää on... Mä tykkään niitä pohtia näitä, mutta niinku... Nämä on tärkeitä valintoja. Kyllä mä menen Modricia, se on ihan huikea pala. Pistä se tuohon pohjalle. Laski ehkä 96 kemiin, mutta se ei ole iso juttu. Eli pistetään Modric tuohon, no joo, niin kuin mä sanoin, laskee 96, mutta siis niin kuin onhan tää paljon parempi kuin Camacho. Verrataan vaikka, niin Camacho, no se on parempi puolustaan, mutta niin kuin Modric on sellainen allround-pelaaja, ja meillä on tässä jo Wanyama, joka osaa puolustaa, että Modric saa sitten vähän noustakin. Et ihan hyvähän tästä tulee, vielä joku uusi kemi tarvittaisi. Mielellään se David Silva, Xhaka, Ayew, Kourcroft, Valero ja Deulofeu. Deulofeu, mitäs se niin kuin kemistrin kannalta? Itse asiassa, jos mä pistäisin ton, Xhaka, ei kun Xhaka toisi ton Arsenal-linkin, joo, mitä me voitais... Ei kun sekin... Ei se tuo silti kemistriä yhtään. Nää on kyllä tosi tiukkoja valintoja. Et, tää on joko Xhaka tai Deulofeu. Me ei tee, että Deulofeu saisi RM-ksi, siitä toi Camacho pohjalle. Se lisäisi ehkä kemistriä, mutta mä en tiedä, haluanko mä muuten tehdä sitä liikettä kuitenkaan, niin kun, et... Sit mulla olisi Messi ja Modric penkillä, et en mä niin kun... Ei, en mä halua tehdä sitäkään. Et kyllä se tähän Xhakaan kallistuu. Ja sitten se ei tuo vielä kemiaa ollenkaan, mutta jos mä saan tähän jotain muuta, niin ehkä se sitten, en tiedä. Mesut Özil muuten kemiksi olisi kans tosi bueno. Sitten se olisi vielä parempi kuin David Silva. Tähän ei tule mitään hyvää, että Diabia, Mbokani, miten sanotaankaan, Fernandão, Gomez ja Walters. Otetaan vaan reitingin plus peiksin takia tämä Gomez, että joo, se voi olla vaihtopelana ihan ok. Nyt come on, Mesut Özil, Vidal, Basta, Tolisso, Depushi, Holebast. Tämä Depushi voi taas avata uusia ovia, tai sitten ei avaa, mä en ole varma. Mä otan sen nyt näistä, ja nyt meillä on se 96 kemistri. Mitä tapahtuu, jos mä otan Xhakan tonne, ja sit laitan Depushin tohon toppariksi? Mitä käy? Okei, kemi tippuu vielä ennestään. Okei, joo, ei tossa ei ole mitään järkeä. Eli heitetään vaan toi Wanyama takaisin tonne pohjalle. Pidetään niinku se aluksi olikin, noin. Sitten on vielä 5 reserviä jäljellä, näistä nyt jotain. Se Özil, Silva, jotain tällaista. Joku Barcelona, Busquets menisi kans tosi hyvin, jotain näistä pelaajista. Ronaldo! Nice. Kyllähän mä Ronaldo varmaan näistä otan, siis niin kuin ei näillä muillakaan apua, ja Ronaldo on niin kuin huikea vaihtopelaaja. Eli tervetuloa Cristiano Ronaldo. Siis kattokaa me hyökkäystä. On Sanchezia, on Costa, on Messi, on Ronaldo vielä penkillä. Ai, mitä niin kuin tarjontaa tässä on. Nyt tänne Camero, Radu, Brahimi, Schmelzer ja Herman. Herman the German ei juurikaan auta, mutta auttaako kukaan muukaan? Kevin Camero ei auta mitään linkeiltään, mutta se on ehkä näistä paras silti. Emme kyllä Cameroa tarvi, mä otan Hermanin, se on ihan vaan puhtaasti nopea, plus me tarvitaan ehkä vaihtolaituria. Mä selitän myöhemmin tarkemmin, mutta niin kun vielä 3 valintaa tekemättä. Nyt sit jotain vielä hyvää, come on, okei. Okay. Täältä tulee Nonre-pelaajia, plus okei, okay. Tää Falkee tulee aina niin kun, aina näihin. Toki se normikortti on Nonre, se selittyy sen takia, että mä otan tän Falkeen näistä, se on kuitenkin toi Re-pelaaja, tai Inform ylipäätänsä. HP-pelaaja. Näitä mä just kaipasinkin. Tää oli toistaiseksi viimeinen valinta ja HP-pelaaja. Voi. Kukas näistä on paras? Ei kukaan ainakaan mikään hyvä. Ei linkkeen kantakaan mitään hyötyä. Otetaan tää Ibanez. Ja sitten vielä viimeinen valinta. Nyt ei mä pyydän jotain hyvää. Vielä kerran. Vielä yksi hyvä pelaaja. Özil, Silva, jompikumpi näistä. Sieltä tulee Feguli. Näitä klassisia vaihtopelaajia, joille ei ole mitään kauheasti käyttöä. Voitais ottaa Iparpo ihan vaan sen takia, että se on Iparpo, sen nimi on Iparpo. Sitten vaan vaihdetaan, pistetään vaihtopike kuntoon, eli. Tää kyllä näyttää hyvältä näinkin. Mä otan vielä Gomezin tilalle ton Hermanin. Itse asiassa otetaan ton Inigo Martinezin tilalle Herman. Ja sitten, emme kyllä Iparpo osaa penkille mitenkään mahtumaan. Tää on tälleen ihan fine. Eli siis, mitä mä nyt tuun tekemään? Mä pelaan aluksi tällä koko pelon totta kai. Mutta itse asiassa mä voisin ottaa heti. Mä teen heti, että mistä Modricin kämiksi, otan Ramirezin pois ja laitan tänne pohjalle Camachon. Sitten myöhemmin mä heitän ehkä rolleen kärkeen
ja Messiä kärkeen tai Kämiksi tai jollekin paikalle. Ja sitten mun vaihtolaitore täällä myöskin niin on Gomezia ja sitten on Heimato Germany. Eli tässä on niin paljon vaihtoehtoja, mitä voin tehdä. Cahill on kova vaihtopuolustaja. Aivan yksi vaihto menee tuohon Joe Hartiin. Eli sit mulla olisi niinku varaa ottaa, mulla on varaa ottaa pelkästään Hart, Camacho ja Ronaldo kentälle. Eli joo, tehdään niin, että mä käytän heti alkuun teen tämän swapin, Modric, Camix ja Camacho pohjalle ja Joe Hart maaliin. Ja sitten myöhemmin mulla on vielä yksi vaihto jäljellä, jonka mä käytän Ronaldo, jos on mahdollista. Eli sillä mennään, tää ei niinku, tästä tuli musta aika hyvä tiimi, siis ei ehkä niinku näytä hienolta, mutta toimivuuden kannalta tää näyttää aika toimivalta. Että otetaan vielä manageri tästä näin, ja sitten alkaa olla homma taputeltu. Eli tänne tulee Ranskan liikaa, Espanjan kakkostasoa. Tulee se Premier League manageri, joka auttaa. Tuo 100 Kemin, okei. Ja tää tuo 9, joo, totta kai. Otetaan tästä Bilic. Ja sitten on kaikki valmista. 100 Kemin 85 rating ei ole ollenkaan muista paha tiimi niin kuin sinänsä. Ja tässä on vielä Football Summary niille, joita se kiinnostaa. Sitten vielä nopeat player instructionit. Eli mä laitan pohjille totta kai stay back while attacking. Ja Wanyamalle lisäksi vielä toi aggressive interception. Se voisi toimia. Sitten nää topparit on ihan fine näin. Nää laiturit, niille mä pidän ihan nää normit. Mä en usko, että niitä tuun säätämään millään tavalla. Sitten Cammy, stay forward. Joo, se on se, minkä mä haluankin. Ja kärjet. Sanchez mä haluan, että stay central, getting behind. Ja Costa sitä stay central, mutta ei getting behind. Ja pistetään balance attack. Ja tehdään vielä vaihdetaan näitten paikkaa vielä näinpä. Jotenkin tuntuu vaan luontevammalta. Että joo, tässäpä tää. Oon oikeesti tyytyväinen. Mä 352, ei oo mikään helpointa tehdä draftia. Mutta mä saan aika hyvän tiimin aikeeksi. Vaikka on keksinänsä vähän tyylisä niinku valioliikalla, liikahybrid, mut silti. Hyvää jälkeä tuli niinku mun mielestä. Kertokaa tuolla kommenteissa, että onko se teemistä hyvä vai huono tiimi. Niinku tää niinku jakaa varmaan mielipiteitä. Joka tapauksessa lähetään ekaan peliin nyt. Ja tässä tuli päivän ekaan vastustaja, huh. Siellä on kyllä hyviä pelaajia. On Ronaldo, Inform Sanchez ja oliks toi Cholato legendan nimi, saat olla väärässäkin, Nasria, Asensio, Thiago, Pelarabi, Mustafi, Vertonghen, Varane ja Inform Loris maalis, varsinkin toi maalivahti, Inform Loris. Mulla oli se viime draft, se on aivan sick maalivahti. Mut joo, mä teen tosiaan ne vaihdot heti kun vaan saan tosta pelin paussille. By the way, mä en oo muuten vielä kastanut uutta logoa tälle käyttäjälle, mä en tiedä minkä takia, se on vaitenkin aina vaan unohtunut. Mä aina sanon, että ensi jaksossa mä ostan, mutta en vielä kertaakaan saanut sitä ostettua. Että toi on aika ruma logo toi, mikä meillä on, mut nyt saatiin paussi. Ja sitten tosiaankin Joe Hart maaliin. Ja sitten vielä toi Camacho tohon Ramirezin tilaan, sitten vaihdetaan näitten paikkaa päittäin. Eli joo, siinäpä kaksi vaihtoa kolmesta käytetty. Ehkä vähän siinä surkea juttu, että joudun käyttämään heti tässä alussa. Mut pakko mennä. Mä haluan niinku heti alusta alkaen alkaa dominoimaan. Että mä niinku haluan peluttaa mitä Ramirezia käminä. Tästä tulee Sanchez. Ei kyllä päästä siitä Ramirezilla. Ramirez, teepä maali ennen kuin tulet vaihtoon. Se olisi aika kova juttu olisi kieltämättä. Ai, sieltä tulee toi Chola heti painaa. Koselny on kyllä nopea toppari. Nyt otetaan pois se syöttö. Pois. Onneksi toi syötti tosi huonosti, mutta en pelannut mäkään hyvin. Nyt ottaa hyvin Matthew pois. Ja nyt vaan ylöspäin. Come on, Sanchez, juokse. Mitä mä teen? Costa tekee hyvän liikkeen. Costa paina. Sä oot kyllä vahva. Ehkä sä et ole mikään kauhean nopea, mutta sitä voimaa pitäisi olla. Nyt siinä aukee tilaa. Costa viimeistään. Come on, Costa! Yes, kyllä vain. Sinne menee Diego Costa. Mulla oli tietenkin semmonen fiilis, että Costa tulee tänä vuonna hyvä. Joten sen takia myös halusin ottaa sen tähän tiimiin. Ja niin kuin ainakin aloitus todella kova. Niin kuin heti käytännössä läpi. Ja Costa viimeistelee tosi hyvin vasemmallakin jalalla. Jopa Loris on täysin voimaton maalissa. Come on, Sanchez, let's go. Nyt Sanchez painava, sä oot nopea, jopa ihan semivahvakin. Siitä pudotetaan Modricille. Modric, koitetaan sun longshot ja Modric! Suoraan päin, ei mikään vaikea veto todellakaan. Voi, Chola on läpi, se on hyvä viimeistelemään. Kyllä vain, kiitos, se on paitsi. Niin mä vähän ajattelinkin oikeastaan, että niin kuin toi, kyllähän se aika ylhäällä tuntui olevan ja onneksi oli paitsi, meinaan Chola kyllä viimeisteli hyvin. Toki Joe Hart, mutta toi tuntuu aika päin toi veto, että sinänsä Joe Hart ei ole ehkä ihan parhaimmillaan tossa. Loistavaa, Camacho. Nyt haetaan Costa. Costa tekee hyvin liikkeen. Costa viimeistele vielä. Diego, ei tolppa! Vitsi, toi Costa tuntuu hyvältä pelata ainakin alkuun. Keskitetään sieltä Sanchez. Loris lukee. Muuten olisi tullut varmaan maali tosta. Mut joo, Messi. Mitä tekee Messi? Messias numero 7 tällä kertaa tässä draftissa. Tulee hyvin. No nyt meni vähän liian pelleilyksi, mutta saatiin pidettyä pallo kuitenkin. Camacho, siellä olisi taas Costa. Costa on ihan sairas pelaaja. Costa, sinne menee siis. Toi normi Costa, täytyy kyllä harkita sen ostamista mun tohon Premier League-tiimiin. Toki mulla on jo Inform Benteke ja Giroud, mutta siis toi Costa. Siis se on ihan sairas toi, niinku toi, miten se pystyy suojaamaan tuota palloa plus viimeistelemään. Tykkään kyllä ainakin näin niinku alkuvuosina, että on ollut tosi, tosi hyvä pelaaja. Selkeästi man of the match. Ei voi. Diego Costa loukkaantuu.
Miksi tää peli tekee näin? Otetaan Ronaldo tilalle, joo, se on hyvä hyökkääjä, mutta meillä ei ole enää yhtään vaihtoja. Tässä on niinku pelattu 30 minsaa, nyt oli kyllä niin huono uutista. Toi tajus, että Kosta on liian hyvä, se oli pakko lokauttaa, kattokaa nyt. No okei, ei siinä tullut sen enempää tostetaan tästä, mutta voi. Ei niinku miten, miksi aina mun parhaat pelät loukkaantuu ekana, niinku Diego Costa, se oli niin hyvä pelaaja se, mitä se vähän aikaa pääsi pelaamaan. Teki 2 maalia, nyt vaan jatketaan ilman Costaa. Sanchez siitä niin, jes, kyllä vaan. Alexis Sanchez 3-0. Kyllä tää peli sui, täytyy vaan toi luovuttaa. Säästäisi vähän meidän aikaa, meidän tää peli alkaa olla pikkuhiljaa taputeltu. Loistava veto muuten Sanchezista ihan tonne vasempaan kulmaan. Loris ei oikein torjunut kyllä mitään, mutta itse mun vedot on ollut hyviä. Tänään on sujunut viimeistely ainakin tähän mennessä. Hei, rolle ihan läpi. Loistavaa hard, toi otti kyllä huonon touchin. Nyt vaan hoidetaan tää jo helposti. Siinä oli vähän oli höntyilyä ton osalta, että niinku turha touchi tuolla rollella. Ois muuten päässyt paljon parempaan vetopaikkaan, mutta niinku joo, siihen päättyy ekapalkka 3-0 johdossa mennään. On kyllä tosi tyytyväinen. Kostaloukkaantus, se on negatiivista, mutta muuten sujuu. Sujuu kaikki hyvin, tässä on statsit niinku näette. Mulla on vaan 2 vetomaalia kohta ja 3 maalia. En tiedä miten se on mahdollista, jotenkin noi tilastot vaan ei toimi. Tää on kyllä tosi tiukka, todella tiukka. Ainoa vaan, että tilanne on 3-0, mutta siis nää statsit, nää on niinku ihan tasan, siis ihan identtiset. Paitsi taklit ja niinku nää, mutta siis niinku yhtä paljon pallohallintaa, yhtä paljon vetoja maaleja kohti ja yhtä paljon ylipäätänsä vetoja. Et tästä mennään, jatketaan samalla tavalla ja hoidetaan tää homma himaan. Nice, Koscielny. Nyt vaan, älä liikaa nouse, nyt rollelle siitä. Nyt Ronaldo, come on, paina. Siitä otetaan vähän tatkia eteenpäin, loistavaa. Kohtais vetopaikkakin, mutta ei vedetä vielä. Kuljetetaan vaan ihan rauhassa, loistavaa. Sitten Ronaldo kyllä, se on niin hyvä kuljettaa, se on niin nopea, se on niin vahva. Okei, toi oli ehkä vähän turha, mutta pysy pallo. Nyt, loistavaa rolle, tee maali. Kyllä, sieltä Cristiano Ronaldo löytää kun löytääkin sen maalinkiveä. Toi oli kyllä hyvä maali. Siinä käytännössä vaan yksi mies oli tossa maalissa mukana, että niinku ketään ei tehnyt mitään muuta. Ronaldo vaan tuli, näki ja voitti. Ja ehkä välissä myöskin kuljetti. En mä tiedä, unohtakaa toi taas. Hyvä maali kuitenkin. Ja tilanne on 4-0. Kyllähän tää peli on nyt jo viimeistään selvä. Et mä oon viimeistellyt käytännössä ihan joka chanssin. Paitsi yhden vedin Costalla tolppaan. Mutta kaikki muut on mennyt maaliin asti. Nice, hyvin pelattu, rolle on taas läpi. Toi tulee vastaan, chippi yli. Menee maaliin, joo, kyllä vain. 5-0, miksi toi vaan luovuta, niin kuin vähän aikaa säästäisi. Hyvä maali kuitenkin, tai sitten tommonen, ei nyt hyvä, mutta aika perus. Toi tulee tyhmästi vastaan, ehkä menettänyt vähän motivaatio. Ja sen takia, että sit tulee noin paljon vastaan. Helppo chippi, tilanne on 5-0. Okei, toi jätti ohjaimeen. Voi. Siis nää, jotka jättää ohjaimeen, te tiedätte. Mä en vaan ymmärrä näitä sit niinku. Mua ärsyttää tää niin pahasti, mä teen yhden maalin, sen jälkeen pallottelen ihan muuten vaan, että niinku, ei tässä ole taas mitään järkeä, niinku, taas menee niin paljon aikaa hukkaan tällaisten äijien takia, jotka ei voi painaa sitä leave game nappia, vaan pitää jättää se ohjain, on ihan pakko, niinku voisi edes pelata loppuun asti tai sit luovuttaa, niinku, ne 2 on vaihtoehtoja, ei ohjaimen jättö, nyt niinku, tääkin pelaa paremmin kuin tää jättänyt ohjaimen, se on vaan jännä juttu sinänsä, että mä en saa maalia koskaan, okei se taas otti ohjaimen käteensä, että hyvä. Hyvä juttu, ajaa. Se otti hetkeksi taas, mutta no niinku näette, kyllä se välillä pelaa, mutta ei se niinku kunnolla pelaa kuitenkaan. Tosta Sanchez vielä. Haetaan vaikka keskitys tuohon Modricille. Okei, Ronaldolle, fine. Siitä niin Rolle saa vielä 4. maalin. Ei tässä ole kyllä mitään järkeä taas. Sanchez syöttää, Ronaldo pistää tyhjiin. Ihan hyvä maali toi kylläkin oli, ettei kaikki tosta maalia saisi loppujen lopuksi, jos sitten alkaa siihen se miettiä. Ja vieläkö se Sanchez jaksat? Vieläkö jaksat painaa? No jaksaa ainakin yhden maalin painaa vielä. Toivottavasti jättää taas muuten ohjelmia, mä en ole nyt ihan varma. Kun ei tossa niinku huomaa, että onko se jättänyt ohjelmia vai niinku pelaaksi, kun se on niin huono vastustaja, että siitä ei niinku. En mä tiedä, se puolustaa ihan yhtä huonosti kummin päin vaan. Okei, joo, siihen päättyi peli 7-0, oli taas niinku 0-5 peli, kun niinku nää ohjelmien jättäjät. Nää tekee tästä pelistä osittain tylsää, mutta joo, Rolle 10.0, teki 3 maalia, Sanchez 2, ja Rahim, Modric, Camacho, Koscielny syötti, ja Sanchez syötti peräti 3 maalia. Et joo, tästä on hyvä jatkaa, lähetään päivän toiseen matsiin nyt. Ja päivän toinen vastuus saapuu tässä, oi joi, tuo on toi ST Ronaldo Info, se on varmaan aivan huikee. Sitten on muuten fulla liiga, paitsi se on Neuer plus Legenda Cannavaro, on kyllä tosi hyvä tiimi, toi formation on hyvä, ja tiimi on hyvä. 85 rating, sota chemistry on niinkun älytön tiimi, loistava puolustus, loistava maalivahti, loistava hyökkäys, tällainen Ronaldo, eihän siinä muuten mitään hyvää hyökkäystä ollut, mutta siis niin kuin Ronaldo on jo yksin ihan kerta kaikkiaan loistava hyökkäys. Tehdään noin 2 vaihtoa taas tuttuun tyyliin tähän alkuun, eli Hart maaliin, ja sitten toi Modric Camix ja Camacho sitten pohjalle, ja nyt Diego Costa, please, älä loukkaannu, se on mun pyyntö, että sä olit tosi hyvä viime pelissä, kunnes sä loukkaannut, taas tulee Costa, okei, nyt oli jo liikaa ja jopa Costalle, että kyllä Costa niinku vielä kahdelle tyypille pärjää yksin, mutta sit kun tulee 3, niin se on ehkä välillä vähän liikaa jo, nyt pois, äijät hei, huh. Meinais päästä tyhjiin puskemaan tossa toi, oiskohan ollut iskodisko, kyllä vain, mutta oli kyllä tosi huono pusku, tuli kyllä niin,
niin tuollain niin yllättäen varmaan iskollekin, että ei mikään ihme, että ei ollut sen parempi pusku, mutta silti niin kuin Camacho voita pääpallo loistavaa. Tästä hyökkäykseen Sanchez, sählättiin se kyllä aika pahasti. Mietin ehkä vähän turhankin kauan, nyt Messi hoida puolustus. Puolustustehtäväs kunnolla, ota se velalta pois, ota se pallo pois nytte, ota noin, just noin Messi, loistavaa, sit vielä hyvä, nyt tulla vaan ylöspäin Messillä hetki ainakin, sieltä tulee Casemiro, mutta ei se kyllä saa kiinni Messiä, tosta on vähän happea vai, sinne suoraan Sanchezille, ja nyt siellä missä toisella lailla Sterling, okei, ei tullut yhtään sinne minne piti, mutta Costa saa hyvin pallon. Kosta noin haltuotot aivan loistavia. Kosta siitä Sterlingille. Toi oli ehkä huono syöttö. Pilkku! Yes, kyllä vain. Raheem Sterling menee just oikein ajoitettuna maahan. Ja sieltä tulee penalty. Mä en pilkuissa mikään hyvä on, mutta ehkä teen, ehkä en. Se nähdään kohta. Eli joo, siitä niin Iñaki Williams kaataa. Aika helposti meni kyllä Sterlingin maahan, mutta niin kuin en valita. Ainahan mulle pilkku käy. Modric ampumaan, onko siellä parhaat penalties? Taitaa olla. Kyllä vain. Eli joo, se saa siinä pysyäkin. Nyt Modric, tee se maali. Sitä mä vaan pyydän. Modric! Ei se luki totta kai. Mä vedän aina vasemmalle tai keskelle. Mä en ikinä saa oikealle maaleja, joten ei, niin kun, ei mun pilkkoja ole vaikea torjua. Hyvä torjunta, ei siinä mitään, joo. Joo, edelleen säilyy tilanne nollassa. Olisi kyllä pitänyt tehdä, mutta niin kuin mä sanoin, mä en tosiaankaan usein tee pilkuista maaleja, mikä on mun heikko kohta. Sen mä myönnän. Nyt Messi ottaa vaan loistavaa. Siitä vielä Messi pojalta pallon kuin tikkari lapselta. Nyt Messi tulee, nyt Messi tekee maali. Messi! Jos ei olisi Neueria maassa, olisi voinut jopa mennä jollekin huonommalle, mutta Neuerille ei mitään vaikeuksia. Haetaan suoraan tai tästä keskitys Rahimilla. Siihen tulee pallo boksiin, mutta Neuer saa nyrkeiltyä. Pusken vielä, loistavaa, saadaan Messille pallo. Nyt Messi, tee temppus. Nyt sieltä tulee liikaa vastustajaa, ihan liikaa. Sieltä tuli joka puolella tuleva vastustaja. Ei niin kuin, en tiennyt mitä tehdä. Ja en mä sit oikein mitään järkevää saanut tehtyäkään. Ai, siellä on Rolle, nyt hakee vetisyöttöä. Nyt pois. Loistavaa, hyvin blokattu. Tää puolustus 10/5. Ihan mahtavaa, siis niin kuin. Näin, ei ole tullut oikein yhtään vetoja maalia kohti edes. Ei. Sit sieltä tuleekin ja tulee ylärimaan. Totta kai kulmasta, mistäpä muustakaan. Kulmasta mä päästän melkein aina maaleja. Siis se on mun heikkous, se on todella iso heikkous. Nyt näyttää hyvältä. Sanchez, juokse. Kannavaro vastassa, se on kyllä. Se ei ole mikään hidastoppari, plus huikea puolustaa. Sanchez pistetään Messille. Messi. Kosta takatolpalle. Keskitä. Messi, Kosta. Ei, Kosta oli vähän myöhässä, jos olisi ollut vähän niin kuin enemmän tuolla takatolpalla valmiiksi, olisi voinut tulla maali tosta. Hyvä keskitys oli Messiltä just oikeaan paikkaan. Mut Costa oli ehkä vähän väärässä paikassa tossa tilanteessa. Voi vitsi, toi Ronaldo on kyllä paha. Se on niin nopea, se on niin vahva, se on niin täydellinen pelaaja. Okei, sit tuli vapari vissiin meille. Joo, käyhän toi. Kohta mut eka poleka takana, että vielä on. Ihan just nyt on 45 minuuttia kellossa, 3 minuuttia lisäaikaa vielä, se pelataan. Otetaan vielä yksi hyökkäys ja ehkä jopa tehtäis maali. Tosi tiukka olupuolelta, ehkä vähän mun hallinnassa, mutta siis kaiken kaikkiaan tiukka matsi, ei voi muuta sanoa. Nyt olisin mokannut, se toi vielä vaparikin. Ja toi on pakko olla kieltänyt, toi oli niin tyhmä takli. Takli Ronaldolta, joukkueen kapteenilta, hei. Tuomari, hei, kyllä toi on kortti. Kyllä toi pitäisi olla kortti, siis kattokaa tätä tilanne uudestaan. Jos toi ei ole vähintään keltainen, toi olisi niinku. Jotkut vois antaa punaisenkin, toi oli niin myöhässä, niin typerä takli, ja ei keltaista, niin kuin kyllä nyt taas tuomari on ihan kujalla tästä pelistä. Okei, siihen päättyy sitten se eka puolelta, 0-0 tilanteessa mennään, ja kuten tilastoista näette, tuolla on 0 vetomaaleja kohti, mun puolustus on niin rautainen, se ei vaan anna niitä vetoja, että Joe Hart ei ole paljon joutunut tekemään. Käytetään meidän viimeinen vaihto jo nyt, että mä otan Ronaldon kärkeen, mä haluan käyttää sen nyt, eli mä otan Raheem Sterlingin tohon. Sitten mä otan Sanchezin laitaa ja tehdään näin. Ja tässä on Ronaldo ekaa kertaa pallossa. Nyt paina se pyyri vaikka. Juanfran ei voi mitään. Tosta ei kyllä päästä. Siitä scoop turnia. Sitten vielä heitetään tonne. Ei vitsit, se oli huono syöttö. Toi luki tota niinku kuin avointa kirjaa. Nyt vaan puolustus. Nyt hereillä. Otetaan heti pallo siitä. Loistavaa Matthew. Matthewkin on ollut tosi hyvä puolustaja. Niin kuin nämä kaikki. Modis tekee hyvän liikkeen. Tosi hyvä liike. Ei päästä tosta sen enempää. Tuu siitä niin joku vaan. Kosta, mitä tehdään? Kosta siitä. Se on taas pilkku. Mennään taas pilkulle. Yes, come on. Kaadetaan Kosta. Mä nyt koitan poikkeuksellisesti oikeeta laitaa. Mä en oo ikinä saanut sinne maalia. Mä koitan nyt vetää sinne. Tää varmaan feilaa. Ei, mä vedän keskelle. Mä otan riskin ja mä vedän keskelle. Katsotaan mitä tapahtuu. Luka Modric pallossa. Ja se menee, jos mä olisin vetänyt oikein, se olisi torjunut sinne, niin jes, come on, huono, tai tavallaan niin kuin tylsä pilkku, tylsä ratkaisu, mutta pallo on maassa, se on tässä pääasia. Huhhuh, taas saatiin sitä toisesta pilkusta maali, ja tilanne on 1-0, loistavaa, nyt Luka Modric, näin Ronaldo, kato se liike, siitä Ronaldo, tee se maali, Ronaldo, ei siinä, taisi olla tuohon puolustaja, että Neuer olisi ehkä päästänyt ton jopa, mutta sitten on vielä puolustajakin liuku, että tosi vaikea oli tosta tehdä, enkä tehnytkään, että joo, 1-0 säilyy vielä.
vielä 20 minuuttia täytyy kestää. Sitten mielellään saataisiin vielä se toinenkin maa, se olisi tosi tärkeää. Nyt keskitytään ihan suoraan, mä en tiedä mitä tässä tulee, mä en paljonkaan näitä tee. Mut katsotaan, Messi heittää sinne, siinä on hyvä keskitys, siinä on myöskin maali! Diego Costa, kiinä saimin pilkun, tekee nyt myöskin maali, loistava keskitys, ja hyvä on myöskin pusku, etukulmaan taitaa Costa sen puskea, siitä näette vielä, kyllä vain. Neuer ei ehkä ihan parhaimmillaan tossa, hyvä keskitys, hyvä maali kuitenkin. Toi oli just se 2-0, mitä mä kaipasin, toi tuo niinku turvaa tähän johtoon, ja eiköhän tääkin peli nyt hoidettu, mut silti. Puolustetaan varmasti, se on Ronaldo kentä, täytyy muistaa se, että se ei, sitä ei sitä parane koskaan aliarvioida. Nyt, mitä? Ei, Joe Hart, mitä sä täällä? Ei voi tulla sieltä maaleja, me johdetaan vielä. Täytyykö tästäkin taas tehdä näin dramaattinen? Nyt sitä vyöryn määrää, mikä tulee mun maalille kohta. Ei helvetti, Joe Hart. Niinku, miten toi meni noin helposti? Se niinku, muista oli tosi huono veto. Tästä tehdään maali heti. Costa, Sveti syöttö, Ronaldo, tee. Yes, se oli nopea kuitti. Peli on ohi. Cristiano Ronaldo tekee maalin. Loistavaa. Huhhuh. Ei tullutkaan niin pahasti draamaa, että tosta noin heti seuraavasta hyökkäyksestä saatiin maali. Ja nyt, niinku sanoinkin, peli on ohi. Ei nyt sanota vielä. Mitä mun puolustus? Mä sorruin lopussa, mä myönnän. Se pelasi 85 minuuttia hyvin tää mun puolustus. Nyt tästä me ei voida päästä. Nyt ei saa menettää palloa. Messi, pystytkö siihen? Kuljeta laitaa pitkin, se on sun ainoa tehtävä. Kuljeta laitaa pitkin, niin peli päättyy. Kuljeta niin hyvin kuin oot ikinä. Tai kuljeta niin hyvin kuin vaan pystyt. Nyt. Okei, hyvä, saadaan meidän heittoon. Jos ei pääty vielä. Nyt äijät, hakemaan läheltä. Ronaldo, pystytkö siihen? Pidä palloa. Mä en suostu pelaamaan aikaa. Mut siihen päättyy vissiinkin peli. Kyllä vain. 3-2 voitto. GG, hyvä peli tuolta vastustajalta myöskin. Sai loppuun 2 maalia, se ei ihan riittänyt tällä kertaa. Huhhuh, Diego Costa oli hyvä, Ronaldo oli hyvä. Hyvä matsi kaiken kaikkiaan, oli niinku mielenkiintoinen peli. Ja nyt lähdetään välieräpeliin sitten. Välierävastustaja saapuu tässä, se on taas toi striker Ronaldo, on Bale ja on Neymar. Siis aivan sick tiimi taas, on Premier League, sit on La Ligaa. Niinku toi puolustus ei ole ehkä paras, on Walkeria, Bailea, mutta toi vasen toppari, kuka se on, mä en tiedä. Courtois maalissa on tosi hyvä, Philippe Luce on tosi hyvä. Sitten on toi... Oliko toi Fernandeston nimi? Milner pohjalla ei ehkä ihan paras. Ensonsi oikeana siemenä ei taaskaan paras, mutta siis tosi kova hyökkäys. Niin kuin kyllä taas mun puolustusta koetellaan kieltämättä. Ja alkuun totta kai tutut vaihdot, kunhan vaan saadaan paussi. No niin, Costa heti paikalla. Ei vitsit, kun oltais saatu pallo. Se oli niinku taas senteistä kiinni, että Costa olisi ollut läpi ja olisi tullut maali, mutta ei. Ei ihan. Tästä tulee uutta hyökkäystä heti kuitenkin putkeen. Siellä on taas Costa pallo, mutta taas menettää. Pallo jää tähän seilaamaan, niin sanotusti Sanchez. Ei, kun tässä on Ramirez tiellä, että mene nyt Ramirez vaihtopenkillä vähän äkkiä. Sä oot ihan tiellä vaan. Modric vedä! Hyvä yritys, saadaan kulma. Viime kulmasta tuli suora keskityksellä maali. Katsotaan miten nyt käy. Mä heitin sen about noille nurkille. Tää on vähän vaikeampaa tähdätä. Siinä Costa, väännä! Okei, ei mitään saumaa. Courtois on niin pitkä, että kyllä se noi hoitaa. Nyt maltilla. Mangala, mikä tatsi toi oli. Okei, riistää kyllä hyvin pallo heti takaisin. Tästä näin, Costa. Costa, nyt on hyvä paikka. Costa, mikä veto? Kimposkohan se Sanchezista, mä en oo ihan varma, mutta Sanchez oli kyllä muutenkin vähän tiellä tossa. Että niinku välillä mun ärsyttää, kun omat pelaajat tulee tielle. Että niinku sitä EA voisi vähän fiksailla, että ne ei tulisi tohon mun juoksulinjalle ihan suoraan. Koscielny hoitaa, loistava. Koscielny on kyllä mahtava toppari. No niin, Sanchez, nyt vetopaikkaa vaan. Nyt sieltä laitaa pitkin, ei päästä. Otetaan vähän takapakkia, siitä Wanyama. Wanyamalle pari tatsia eteenpäin. Siihen niin, just näin. Modric vielä veto siitä. Ei paha yritys, hyvin pelattu. Noita vaan lisää, kyllä se maalikin sieltä alkaa sitten tulla. Niinku just ton tyylisestä pelityylistä mä tykkään, että mä niinku... Tee vähän eri tavalla kuin muut niin sanotusti. Mä niin kun en mene sitä kaikkein normaalinta reittiä välttämättä hyökkää. Se toimii yleensä. Niin kun vastustajat ei välttämättä aina pysty lukemaan mun peliä. Nyt tulee Costa tosta noin keskeltä vaan läpi. Costa, tee maali. Kyllä vain. Diego Costa. Meidän sankari, meidän pelastaja. Imetään vähän peukkua. Tilanne 1-0. Nyt kulmakin. Näistä on päästetty ihan liikaa maaleja. Puskekaa pois. Loistavaa. Pura. Ei, se on pilkku. Joe Hartista on pelkästään harmia. Oispa mulla tyhjä maali siellä. Taas aiheuttaa pilkun ja siis niinku se on päästänyt muuten käytännössä kaiken. Mä en tiedä, miksi mä vaihdan sen sisälle aina niinku vaihdosta. Kattokaa nyt. Taas ihan harmia. Se Hartin jalat siellä niin ottaa Agostoon kiinni ja se on sitten pilkku. Vetää vasemmalle, toivottavasti. Veikataan keskelle. Okei, ei olisi vetänyt kumpaankaan. Toi oli tosi hyvä pilkku. Todella kaunis pilkku. Ei niinkun... En mä voi olla vihainen tuolla tästä pilkusta, mutta niinkun...
Niin kuin joo, kyllä toi vähän harmittaa toi Joe Hartin toiminta, että se on joukkueen heikko lenkki aivan selkeästi. Pelataan sinne Messi-laitaan. Messi ei ollut niin näkyvä tässä peli tai niin kuin tässä turnauksessa, mutta silti pelannut hyvin, niin kuin, silloin kun se on pallossa, se on hyvä. Niin kuin näitte taas, se tuo niin kuin tiettyä elementtiä tähän tiimiin. Kosta tee, tehkää, kyllä vain. Luka Modric, ruma maali, mua ei kiinnosta. 2-1 maali, eihän tonkaan mikään hieno siis pilkku, vaikka se olikin hyvä pilkku, ei se silti hienoksi sitä tee. Huhhuh, Messi taas, niin kuin aina kun se on pallossa, tulee tilanteita, ja Modric pääsee sitten tuikkaamaan käytännössä tyhjiä. Olihan tuossa tavallaan Courtoiskin mukaan, että ei ihan puhtaasti tyhjiin ollut, mutta niin kuin, sanotaanko, että puolittain tyhjä maali, vaikka mä en tiedä, onko se mikään sana. Pois Ronaldolta, nyt tää on viimeinen chanssi tähän puoleen aikaan, joo hyvä. Siitä varma purku vielä Hart. Ihme, kun ei vetänyt Ronaldoa päin. Oli silti huono purku, mutta siihen päättyy puoleen. 2-1 johdossa mennään, ihan hyvin on mennyt tääkin peli. Tehdään toi viimeinen vaihtelu, otetaan Ronaldo kärkeen, ja taas se sama juttu, eli Sanchez tonne ja Sterling sitten kokonaan pois jengistä ja Rolle tonne noin. Eli joo, tää on aina toiminut ja toivottavasti toimii myöskin tänään. Nice. Nyt Modric, nyt kato Ronaldo, siellä meni loistava syöttö, loistava, tosi hyvä syöttö. Nyt Ronaldo tee vaan siitä. Ei, vasemmalla, ei. Mä asettelin ton niin kuin se vetäisi oikealla jalalla, totta kai. Sen takia kun se veti vasemmalla se mokas, se oli puhtaasti se syy. Kosta nyt tulee, toi teki tyhmän mokan, siitä Modric tee se. Modric, ei. Siitä kimpoilee, mutta ei sit voi kimpoilla maaliin. Tässä on kyllä nyt niin kuin maali roikkuu jo ilmassa. Enää täytyy tehdä se. Come on, siinä Ronaldo olisi kyllä pitänyt tehdä. Olisi pitänyt tehdä Modricillakin, mutta ei vaan. Aina ei suju viimeistelyä, niin kuin ei sunnut tollakaan Ensoncilla. Mutta se Ronaldon paikka, siitä mä syytän kyllä sitä, että miksi se veti tuolla. Voi vitsi, toi Bale, lopeta nyt kiinni, ota se pois, loistavaa kosiani, miten toi on pilkku, toi ei oo pilkku, Bale on niin vahva, se pysyis pystyssä, toi ei ollut pilkku, toi on ton toinen pilkku tänään, voi, mun olisi pitänyt tehdä maali, sit tuli vastahyökkäys, Bale oli tosi nopea, mutta toi ei ollut pilkku, mä sanon edelleen sitä, se ei ollut pilkun paikka, toi vetää edelleen samaan, koittaa taas sitä oikeeta laitaa, nyt se vetää kyllä varmaan yli, mutta mä silti, en oo kyllä varma. Syöksytään oikeeseen laitaan. Mä syöksyin tismalleen oikeeseen. Se päästää silti. Tää on nyt jotain skriptausta. Siis niinku mä syöksyn oikeeseen, pilkku lahjoitetaan ja toi tekee silti maalin. Come on, EA. Nyt. En oo tyytyväinen tulokseen. En oo todella. Mun mielestä tää ei oo oikein. Tää ei vaan oo oikee tulos tälle pelille. No jos tää kerran joka tossa, meidän täytyy vaan muuttaa sitä. Nyt Ronaldo, tullaan heti. Tästä on pakko tehdä. Ronaldo, tee se. Kyllä vain, se on nopea kuitti. Se on todella nopea kuitti. Heti aloituksesta Cristiano Ronaldo. Jos ei aiemmin mennyt maaliin, niin tällä kertaa menee. Tossa muuten kissa tossa oven takana pitää vähän melua. Jos niinku kuuluu taustalla ihan näin by the way. Tosi hyvä maali Ronaldo. Tai siis niinku, ei mikään hieno maali, mutta tärkeä maali. Sitäkin tärkeämpi maali. Lisää vaan. Tehdään vielä 4-2 maali. Sitten tää peli alkaa olla paketissa. Come on, tästä Kostalle. Nyt Kosta oikeesti. Tee sitä maali. Kosta! Toi on, joo, se on kyllä. Revittiin niin pahasti maahan. Me tehdään nyt meidän vuoro tehdä pilkkumaali. Anna punainen. Nosta se punainen lappu. Eihän toi niinku koittanut mitään muuta kuin repiä Kostaa. Ja siinä se kyllä onnistukin. No joo, ei toi nyt punaisen paikkaan, mutta pilkku, se nyt on tärkeä juttu. Luka Modric tehnyt yhden, mokan yhden. Annetaan sille taas chanssi. Koitetaan vasempaan kulmaan. Mä en tiedä, meneekö. Modric! No se meni, onneksi ei mennyt niin vasempaan kulmaan, vaan se meni aika keskelle. Keskelle meni suunnilleen, ja pallo menee maaliin. Tilanne on 4-2, ja nythän tää peli on selvä. Tosta toi ei tuu enää nousemaan, mutta silti. Ei niinku anneta keskittymisen herpaantua, vaan tästä täytyy niinku yrittää. Muistetaan mitä kävi viime pelissä. Meinasin niinku sortua ihan lopussa. Että täytyy yrittää loppuun asti, ei niinku yhtään anneta otteen lipsua. Okei, se eka peli, siinä saattaa vähän otteen lipsua, se oli semmonen niin turha peli. Tästä vielä vaan pari maalia olisi niin nannaa. Syötetään tosta vielä Ronaldolle, noin. Nyt on hyvä vetopaikka. Ronaldo, tee se! Ei huono, saadaan kulma, se tässä on pääasia. Pääasia on, että toi ei pääse hyökkäämään. Tästä näin, ketä tossa on lähellä. Siinä on Sanchez, okei, kyllä Sanchezilla voi kuljettaa kiinni. Siitä Koselnille. Nyt maltilla. Maltilla, mangala. Siitä niin, Kosta olisit mennyt vaan. Nyt ottakaa pois. Katkotaan tähän heti hyökkäys. Ei saa päästää ylemmäs. Koselni, loistava katko. Nyt vaan täytyy harkita, mitä mä teen. Siellä löytyy Ronaldo damilla. Okei, ei tehnyt damia, mutta ihan sama. Suojaa sitä palloa paremmin. Nyt laidata kiinni. Se hakee sitä Neymaria. Okei, ei hakenutkaan. Ei vitsit, mitä siellä on? Siellä on tilaa. Liukutakli, loistava takli Mangala, aivan älytön. Siis Mangala tämän pelin ehkä man of the match peräti. Ihan loistavia takleja kautta peliin. Siitä vielä Kostalle. Kosta juokse. Kosta oot vahvempi, mutta et on näköjään nopeampi, mutta Kosta saa pallon vielä tuurilla ja sit menettääkin heti saman tien. Okei, 90 minuuttia kellossa. Eiköhän tää peli pääty ihan näillä sekunneilla. Vieläkö toi pääsee yhteyhökseen? Kyllä vaan, ja pääseekin hyvin. Huono tatsi. Se on siinä. Mä nyt pidän tässä pallon. Pallon loppupelin, se on, jos joku sanoo, että tää on nyt kauheita ajanpeloa, niin sanokot vaan, mä ihan kahdella maalilla, hei.
ihan vaan tälleen niin kuin NS-varmistelua. Heitetään sinne, niin Joe Hart potkaisee viimeisen kerran palloa, eikä voi puhaltaa, ei voi puhaltaa vielä vai? Okei, pelataan sitten loppuun asti. Vieläkö Kosta haluaa yhden maali? Ei, ei anneta chancea, ei anneta. Ei kun se oli paitsio. Paitsio, just, joo, ei peli päättynytkään ihan siihen vielä. Joo, no siihen sitten päättyy. Ois se nyt voinut tuohon ajanpäinkin päättää. Ihan sama, 4-2 voitto, se on hyvä juttu se. Ja edetään finaaliin. Finaaliin kyllä vai? Mangala määrästämässä, niin kuin sanoin, sen pitäisi olla, ja se myöskin on. Finaalivastustajan tiimi tulee tähän ruutuun nyt. Ja arvoisa finaalivastustaja tulee tässä. Siellä on Winnipegin taktiikka, on Valioliigaa, sitten on Bartra ja Smeltzer. On kova tiimi, siis varsinkin toi... On puolustava tiimi, on Wardia ja Aguero, se on kyllä kova kaksikko, tosi nopea ja hyvä viimeistelemäänkin. Walcott, keskimmäistä semenitusta, Jaja Ture, Coleman, Blind, Matip ja Courtois taas, viimeksi Courtois oli kyllä hyvä, en voi sitä kieltää. Et tiukka finaali varmastikin tulossa. Toki tämä Winnipegin taktiikka, mä en tiedä oikein, että toimiiko se vai ei, että monihan sitä käyttää, mutta se on jotenkin vaan semmonen... En mä tiedä, ainakaan niinku itselläni en ole oikeastaan mitenkään hyväksi taktiikaksi. Loistavaa, Kosta nyt juokse. Okei, tuolta ei päästä. Siitä Sanchez muuten tuli mieleen. Sitä ei olisi oikein huomannut, että se on ollut tiimistä. Se teki ekas pelissä maali vai kaksi. Mutta muuten se on ollut kyllä, verrattuna vaikka Kostaan, tosi huono. Tästä näin, nyt tulee tää, että kuka tää on. Mä en tiedä kuka on, mutta maali on. Mä en viittinyt katsoa. Tää on Ramirez, Gaston Ramirez. Oliko se Gaston se etunimi? Ei, taisi olla. Se ei ehtinyt tulla vaihtoon aivan. Mä ajattelin, kun ei ole tutun näköinen kaveri, mutta joo. Samanlainen liimaletti kuin Modricilla, mutta ajattelin, että ei se nyt ihan Modriciltakaan näytä kuitenkaan. Mutta ei siinä mitään. Ramirez ehtii tekemään finaalissa maali ennen kuin painuu vaihtoon. Hyvä sijoitus oikeaan alakulmaan. Ja tilanne on 1-0. Hyvin alkaa tää finaali, ei voi muuta sanoa. Loistavaa, hyvä puolustus. Siitä vielä liukutakli. Aivan mahtava. Siis tää puolustus, vaikka mä nyt onkin päästänyt maalejakin, mä silti tykkään, että kolmen pakin linja on toiminut. Siis kaikki postat, niillä kaikille plussa, että toi, meillä on siellä Mangala. Tuossa on Wanyama muuten loukkaantu. Toivottavasti tulee kuntoaminen. Wanyama on kriittinen. Okei, se tuli heti kuntoon. Joo, loistava. Meillä on muuten sanonut rolleissa kentälle, mikä olisi ollut iso menetys. Tästä näin. Sanchez, tee maali. Mitä mä sanoin? Siis Sanchez puhuin tuossa aiemmin, että se on ollut niinku näkymätön, mutta nythän se taas tekee maalit. Mikä ihme finaali tää nyt on? Ramirez ja Sanchez maalintekijänä niinku... En tiedä. Aika jännä. Eiköhän tää nyt... Kyllä musta tuntuu, että tää finaali me voitetaan, että niinku näin aikaisessa vaiheessa jo kaksi maalia. Ei tunnu mitenkään älyttömän kovalta vastustajalta. Ja drafthan ei mene niin, että niinku vastustaja on samassa vaiheessa draftia kuin niinku itse. Että tyyliin tääkin voi olla vasta ekassa pelissä. Mikä on tavallaan musta hyvä, että se on silleen tehty tavallaan taas huono. Että niinku pelit ei jäänyt tiukkenen niinku loppua kohti. Mut sit taas se on huono totta kai, että alussa voi tulla kans joku tosi kova pelaaja, joka on jo finaalissa. Että tää on niinku ihan varmistettua tietoa, niinku tää on faktatieto, että tätä ei niinku... Tai ei ole mikään mielipide tai niinku, että mikään pohdita, että onko se näin vai ei, vaan se on näin. Että niinku ihan vaan niinku... Tulevaisuuden kommenttien varalta, tää tulee Messi, ei kyllä päästä tosta, mitä tehdään Messillä, ei ainakaan menetetä palloa vielä. Hyvin Messi kyllä pitää tuota palloa, sen voin sanoa, huono syöttö, tosi huono syöttö, mutta tää Camacho saa pallon taisteltua Rahimille. Rahim on katsonut sinänsä aika seminäkymät, että tiedätkö kyllä yhden pilkun, jonka mä taisin muuten mokata. Tää tulee Kosta pienestä kulmastakin, on vetää tolppaana, jai. Siinä oli 3-0 lähellä, kyllä tää peli on käytännössä selvä peli tässä vaiheessa jo, kyllä mä niinku... Tietyistä pelistä vaan tuntee, että niinku, niistä vaan tietää, että ei tää tule pärjäämään. Että niinku voidaan käytännössä juhlia draft-voittoa, vaikka ei nyt silti niinku liikaa löysytä vyötä, mutta siis niinku, pelataan täysiä, mutta käytännössä tää on varma voitto jo tässä vaiheessa. Ja tää on nyt sitten viimeinen kulma varmaankin tälle puoliajalle, tai ylipäätänsä viimeinen tilanne. Otetaan Rahim tosta Messiin, ja sitten Rahim tulla laitaa kautta, sieltä pääsee keskitystä vaan. Siinä on, taas, mä en osaa keskittää, vielä jää pallo peliin, siitä Rahim keskitä, loistava pallo, ei! Onnistuu se 3x4 tai 3x X-keskitys ilmeisesti kuitenkin, vaikka niinku aiemmin en osannut toimia, mutta nyt se keskitti just sille miten piti. Tosta olisi pitänyt tehdä maali, mutta ei. Mitä tässä tapahtuu? Päättyykö puoliaika vai ei? Kyllä se päättyi jo. Mä ajattelin, kun tossa oli, en mä tiedä, tässä on statsit ihan semitasasta, tai no niin, kyllähän mä tätä hallitsin. Tehdään se viimeinen vaihto, otetaan Ronaldo kentälle. Eli Sanchez vasempaan laitaan ja Ronaldo kärkeen. Ronaldo nyt saisi vielä ratkaista, että niinku tehdään sen 3-0 maalin, sit se olisi niinku täysin finito tää peli. Okei, saadaan vapaari, ihan nice etäisyys. Mä en kuitenkaan silti koita varmaan ite vetää, ne on niin huonoja. Tästä näin nopeasti miehet viereen, toi ei tiedä mikä siihen iski, kun Messi pääsee vetopaikkaan. Messi ampuu! Ei huono, ei hyvä veto, semmonen keskiverto, ei kauheasti voimaa. Tosta mitä toi sählä? En päässyt ihan katkomaan kuitenkaan. Tai just semmonen klassinen peli, tuolla Winnipegin taktiikka, joten se on niinku, se tekee tästä mun mielestä niinku tylsän, että niinku toi ei saa keskikentällä voita käytännössä yhtään mitä, kun mulla on niin paljon näin pelaaja keskikentällä. Ja just sen takia toi ei saa paikkaa, että Winnipegin taktiikka, älkää pelatko sitä, tää on niinku mun oma tippi. Toki jos jollain toimii, niin saa totta kai vapaasti käyttää.
mutta niinku sitä ei kannata käyttää. Siinä on niinku keskikenttää jää liian vähän ja sen takia just niinku ei saa hyökkäyksiä plus niinku toi ei toi yksi toppari on niin iso juttu. Kyllä niistä silti pääsee ohi. Ai, siellä on nyt toi Wardi läpi. Toki mä kyllä saan pidettyä tätä, mutta koittaakohan se syöttöä vai ei? Joo, kyllä se koittaa. Mä en saa silti pidettyä sitä. Mä niinku koitin, tein kaikkeni lukeakseni ton syötön, mut ei. Siellä oli kaksi äijää, se oli paha. Paha ja Aguero pääsi nakkaamaan tyhjiin. Tästä tuleekin tiukka matsi. Tiukka matsi on tulossa. Vielä on niinku 6 minuuttia pitää suunnilleen kestää. Plus vielä lisäaika. Tehdään nyt se 3-1 maali. Tehdään nopeasti. Kun tää on niin tylsä tää finaali. Mä en niinku kiele sitä. Toi Vidbankin taktiikka sitä vastaan ihan perseestä pelata. Kun siellä on liikaa puolustaja. Tästä Rondo tee se maali. Katoin jo, että siellä voisi ollakin. Voisi olla pallo maalissa, mutta ei. Ei ole tällä kertaa. Ja sitten kun tuolla niinku just että nopeat vastahyökkäyspelaajat vielä niinku. Kuinka tylsä taktiikka voi olla ihan oikeesti äijä? Herää. Tee jotain niinku järkevää elämälläs. Niinku et pelaa Virbankin taktiikkaa. Se on maailman tylsin. Luka Modric, mitä tehdään? Joo, siitä niin. Siitä nyt tulee hyvin. Kosta. Nyt tee se maali. Kosta. Ei! Ei vaan mee. Tässä pelissä mä oon ollut järkyttävän huono viimeisellä lukuottamatta pelin alkua. Siinä mä niinku tein heti kaksi maalia, mikä oli tosi tärkeetä. Nyt Kosia, niin sulta pallo pois vaan. Ei anneta vastahyökkäystä, se on kaikkein pahin. Se on kaikkein pahin. Sitä mä just onnistuin. Voi vitsit. Nyt. Jos mä nyt sorrun tässä, sit mua kyllä... Toi Xbox varmaan hajoo sen jälkeen. Nyt pois! Ei. Aguero, mee nyt oikeesti jonnekin muualle. Okei, toi oli huono keskitys. Saadaan pallo. Come on, Modric. Nyt vaan ihan rauhassa. Ronaldo, otetaan... Ei tehdä mitään järkeä. Menetetään pallo. Kyllä, just sitä mä koitinkin tehdä. Anteeksi, jos mä oon vähän kiukkunen, mutta... Tässä on paineita, okei. Joo, ei oo enää paineita. Siihen päättyi peli. Loistava. Me ollaan voitettu Food Draft-finaali. Tässä ylipäätänsä koko Food Draft. Sanchez Man of the Match. Aika jännä valinta, mutta toisaalta teki maalin ja syötti myös. Okei, no on se sit ihan aiheestakin. En pelannut hyvin finaalia, mutta pelasin tarpeeksi hyvin voittaakseni sen. Se riittää, voitot vaan lasketaan. Huhhuh, toi tiimi oli kyllä hyvä. Vielä pari sanaa siitä ihan nopeasti, kun avataan paketit. Okei, eli lähdetään hyökkäyksestä liikkeelle. Kosta, aivan loistava. Tosi hyvä. Tykkäsin pelata. Sanchez, ei mikään älytön, mutta voitti tavallaan finaali meille. Ramirez, no siis ei voi valittaa. Tuli aina vaihtoa, mutta teki yhden maalin siitä, että hei, mitä vikaa. Raheem Sterling oli aika näkymätön, mutta en odottanutko paljon. Messi, vaikka se oli tehoiltaan hyvä. Se oli silti tosi tärkeä pelata tälle tiimille. Aina kun se oli pallossa, tuli jotain hyvää. Modric, tosi hyvä. Wanyama, aivan sairaan hyvä. Siis tykkäsin. Puolustus, niin kuin sanoin, tosi... Tykkäsin oikeastaan kaikista, niin kuin Mangala ehkä... Mangala ja Koseni oli parempiakin, niin kuin Matthew ei ollut niin hyvä, mutta kaikki pelasi hyvin. Tämä maalivahti ei pelannut ollenkaan. Joe Hart sit taas maalissa. Ei mikään kauhean hyvä. Camacho, aivan loistava, siis ihan shoutoutti Camacholle. Ostakaa se teidän LaLiga-tiimeihin, suosittelen. Ja Ronaldo totta kai tahtoa laatua, oli tosi tärkeä pelaaja tälle tiimille. Mutta joo, sitten niihin palkintopaketteihin nyt oikeasti jotain hyvää. Niitä coinsseja, mä tarvin coinsseja. Mä oon saanut kerran coinsseja palkintoksi, en niinku muuta. Kun yhden ainoan kerran, nyt niitä coinsseja, come on, make it happen. Ei, 5 coin ja 50, niin voihan näistä totta kai tulla jotain, mutta taas nää ihan surkeet palkinnot. Siis jää aina markkinoilla, mitä kaikkea näin hyviä palkintoja on niinku tarjolla. Mut mä en saa niitä ikinä, täältä tulee Hilbert. Ei mikään hyvä, mut kyllä se jotain myy jopa. Onko tää liiga nossista? Dias. Tää voi myydä hyvinkin joku 5 000 ehkä. Tää ei oo mikään arvokas hopea, okei, se myy tonnin. Käy se silti, käy kyllä nekin, kunhan sit tulee tarpeeseen. Ja sitten toi 50 000 päkki. Tuskin tulee mitään, mutta totta kai voi tulla, mutta mulla ei yleensä mikään hyvä pakettituuri oo. 12 itemiä, kaikki on pelaajia, kaikki on kultaisia, kaikki on rare. Nyt please, walk out, tai inform, jompikumpi ainakin, tai vaikka molemmat samaan aikaan. Kohtuu iso flea, ei mikään älytön, toppari. Ei Laporte, fuck. 50 000 paketista Laporte parha. Okei, joku Rashford tai joku täällä on. Joku hyvä Premier League pelaa, come on. Tee se. Insigne. Nice, not bad. Ei paha. Laporte myy, Insigne myy, Carrasco myy, Herrera myy, Lucas myy, Klein myy, Patoki ehkä myy. Joo. Ei niin kuin ottaa hyvät vaan kasinierit, että pelaaja parhaana. Mitä? Klein on niin kuin tyyliin saan siitä massit takaisin. Sitten Carrasco, paljon hintaa, joku muutama tonni. Nice. Tästä tuli hyvin voitto, ehkä joku 20 000 voittoa yhteensä. Kyllä kelpaa. Herrera myy joku 3-4 000, ihan yli 3 000 ainakin. Lucas myy pari 3 000 kai. Ehkä vähän enemmänkin. Sanotaan 3-4 000. Ja Insigne myy kans muutaman tonnin. Laportesta se ei kai myy paljon, mutta niin kun... Insigne myy noin vähän, okei. Ja sit vielä Laporte. Laporte myy... Mitäs se myy? Itse asiassa saa siitä muutaman coinsin. Itse asiassa ei se nyt niin huonossa hinnossa olekaan. Se on 3-4 000. Eli lasketaan nytten. Se coldback, minkä mä sain, sen arvo on, heitetään 2 000. 3 000 ehkä lähempänä. Mä saan siitä suunnilleen 3 000 myytävänä. Laportesta vaikka 3 000.
niin kuin nyt on 6, 9, 13 tonnia ehkä, sanotaan 16,5, 19, nämä nyt on niin kuin, sanotaan 20 tässä vaiheessa, nämä on niin kuin tällaisia arvioita, okei, 33,5, kyllä nämä nyt niin kuin, joku about 20k voittoa kuitenkin, en mä nyt sen tarkemmin jaksa laskea, mä myynään nyt tässä niin kuin, ilman kuvausta, että te näette sitten ensi jaksossa kuinka paljon on coinseja, että kuitenkin hyvä palkinto tavallaan, niin kuin, ei mikään niin kuin sillai, paketteina ei hyvä palkinto, mutta siis sisältö oli ihan jees, kyllä on ihan tyytyväinen tohon, että paljon voittoa tuli, ja se on tämän sarjan idea, että on paljon voittoa drafteja pelaamalla, mutta joo, tähän päätyy tämmöinen, että se on tullut tosi pitkä, mutta jos sä katsoit tänne asti, niin kuin oikeasti katsoit, etkä vaan kelannut tänne, niin kerro mulle kommenteissa, jos sä pidit tästä videosta, niin hitta ihmiset tykkäys, pistä kanan tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mun somet tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta, käy myöskin ne, jos vaan kiinnostaa, mutta ei siinä, mutta siis video on, se on moro.